Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voimme voittaa. Wings, kun hymyillään sen näin, maailman valaisee. Ja unelmistas vain saat voimaa. Voittamaton sinäkin oot, jos tahdot niin. Lumous säte mennyt taivaalla loistaa. Tiellä tähtiin voi seikkailu alkaa taas. Lennän halki ajan ja avaruuden. Kuljen lailla tuulen, halki seikkailun uuden. Tule myös siivet saat näin. Wings, unelmoida jos sä voit, se sulle voimaa tuo. Kaikki vastukset näin voi. Valtavassa taistelussa Bloom ja muut keijut kukistivat pimeyden voimat oppaiden avulla. Pimeyden noidat, jotka olivat kaiken takana, vangittiin ja taika säilyi. Siitä huolimatta tämä on vain alkua uusille haasteille. Feeniksin varjo. Kuin 50 aikaisempaa ideaa. Digit ja Piff lentävät sivulle. Digit oikealle, Piff vasemmalle. Lasken kolmeen, vaihdamme paikkoja, kokoonnumme ja kohdistamme seinään odottamatonta taikavoimaa. Mutta onko lentokuvio symmetrinen ja elegantti? Hiljaa, joku tulee! Kuka se on? Olit vankina. Niin olinkin. Sen hirveän olennon. Niin, Phoenixin onneksi pääsin pakenemaan sellin ikkunasta. Oi ei, ei, se oli jo vaarallista. Entä Piff, kaikki hyvin? Kyllähän on. Olit varmasti tosi huolissasi hänestä. Hän on sentään oma piksisi. Piff, tänään ei ole kohteliasta. Katso, kuka on tullut. Hän sanoi, että mukava nähdä kai. Kiitos, Digit. Nyt emme ehdi rupatella. Saathan sinä meidät varmasti vapaiksi. En tiedä kuinka, mutta en lähde ilman teitä. Voimaa ei ole tarpeeksi. Oh, lukko on tuolla seinällä. Sitten ehkä. Yeah.
menossa. Phoenix vain hajotti voimani. Täältä on päästävä pian. Mutta siivissämme on ällöttävää tervaa, emmekä voi lentää. Valmiina? Kyllä. Miksi te eivät matkusta näin? En pysty kiipeämään näin. Olen liian heikko lentämään. Etsitään portaat. Olette lähdössä, surkeat pikkukeijut. Luulette olevanne turvassa, paha erehdys. Ja sinä, kiusan kappale, varjokummitukset hoitavat sinut. Nouskaa, varjoasukit, totelkaa isäntänne käskyjä. Saalis etenee ovea kohti. Tehkää tytöille mitä haluatte, mutta pikkukeijut haluan elävinä. Teimme sen! Vahvistan, ovi on täällä! Pääsemme ulos täältä. Olkaa valmiina. Käynnistän ranneken ja selvitän, miten se toimii. Ei toimi. Ovi on tuolla, mutta voimat käyvät vähin. Niin, olo on voimaton. En jaksa edes puhua. Siitä tulikin mieleeni. Ei nyt, jutellaan myöhemmin, okei? Okay? Pysyt pystyssä! Anna keiju tänne! En ikinä! Heitä et saa! Naurettava sankarillisuus alkaa riittää. No ei se mitään! On aika maksaa tyhmyydestäsi! Mahdollista. Olet liian heikko. Keijua ei ole niin helppo kukistaa. Heikö? Voi ei! Hyvästi, Keiju. Kukaan ei selviä näin korkealta. Upealta. Koko Alppea valmistautuu juhliin. Muut vinksit, en tiedä missä. Hei, tuolla on Tekna. Hyvä, 2,5, vielä 4 metriä. Kiko katsoo, musa on koessoitossa. Kuulostaa hyvältä. Muusa, oletko nähnyt Floraa? Joo, puhaa kukkaan.
vinkkien kanssa. Hei Flora, näyttää upealta. Olet ylittänyt itsesi. Niinkö? Ihan tosi. Tarvitsetko apua? Ei kiitos, tämä sujuu hyvin. Ai, no ehkä Stella tarvitsee apua. Oletko nähnyt häntä? Hän suunnitteli jotain. Äärimmäisen tärkeää. Voi ei, miksi nyt? Kaupassa se oli ihan sopiva. Miksi aina minä? Stella, onko kaikki hyvin? Ei ole! Apua, mikä sotku. Ole ystävä hädässä ja auta! Stella, mitä on tapahtunut? Katso, kesti 2 tuntia löytää täydellinen asu. Ai. Ja nyt se ei sovi. Ottaisin tämän, mutta käytin sitä jo kerran. Ole kiltti ja auta. Mitä voin tehdä? Olethan muodin asiantuntija. Vai tarvitseeko taikatulta siivoamiseen? Se ei ole ongelma. Täytyy etsiä joku, joka tarvitsee apua. Älä mene! Asusi ovat upeita. Tarvitsen sinua. Näytät upealta joka tapauksessa. Aina. Mutta en ole tavannut Brandonia pitkään aikaan. Enkä muista, mitkä asut hän on jo nähnyt. No, jos kukaan ei tarvitse apua, napostellaan vaikka pähkinöitä. Ha? Mikä tuo on? Heippa, oletpa söpö. Ei hätää, en tee pahaa. Ihana taikalemmikki. Tule, tule. Hyppää, pikkukaveri. Hei, tule. Sainpas. Hei. Hei, odota. En ole käynyt täällä ennen. En ole varma, mutta taidan olla lähellä luoteistornia. Olen varma, että se meni tänne. Missä se on? Meni seinän läpi. Ovi. Suunnilleen tässä. No, oliko asiaa? Paikka on upea. Alfean kirjasto ei ole mitään tähän verrattuna. Miksi en ole kuullut tästä aiemmin? Koska kenenkään ei pidä tietää tästä. Kuulen nyt. Ensin kiusaat keijuhevostani ja sitten hiippailet Alfean kiellettyyn taika-arkistoon. Yritän kovasti ymmärtää. Olen Pixie Concorda ja nämä taika-eläimet ovat ystäviäni. Suloisia. Tehtäväni on huolehtia taika-arkistosta Farrakonnan puolesta ja pitää uteliaat poissa. Pitäisikö mennä? Voisit ainakin esitellä itsesi. Minun nimeni on Bloom ja tulin vahingossa. Mutta mikä on Pixie? Pixit ovat taika-olentoja, jotka auttavat keijuja loitsuissa ja taisteluissa pahaa vastaan. Autatte keijuja? Niin. Joskus keijut ja Pixit muodostavat syvän yhteyden niin kuin rakkauden. Eivätkä eroa koskaan. Kuin kaksoset. Ihanko totta? Kutsumme sitä liittymiseksi, ja se on meille hyvin tärkeää. Olisipa minulla oma Pixie. Entä sinä? Oletko liittynyt Farrakondaan? Minä en. Jaa. Olen liittynyt arkistoon. Ai, eikö se sitten ole yksi näistä? Ei minusta. Ja taikaeläimet piristävät minua ja pitävät seuraa. Ne ovat Pixie-lemmikkejä. Ne asuvat kanssamme ja lainaavat taitojaan. Wow. Voi ei kello. Mikä hätänä? Paha juttu. Nyt myöhästyn juhlista. Mene pian, ettei ystäviäsi tarvitse odottaa. Juhlat alkavat. Voi, tämä on hölmöä. Missä Bloom viipyy? En jaksa odottaa. Minunhan pitäisi olla muodikkaasti myöhässä. Tulossa! Anteeksi. Eikä hetkeäkään liian aikaisin. Mitä tapahtui? Oletko kunnossa? Kyllä olen, mutta tein vaatteiden vaihdon maailman ennätyksen. Kiitos, Kiko. Miltä näytän? Entä hiukset? Saanko kommentoida? Toki. Hametta vai? Yritin kyllä... Hetkinen! En ole kauneuden keiju turhaan. Kuunnelkaa.
Muistatteko kappaleen? Kuulostaa spesialisteilta. Pidä kiirettä. Hetki! Täydellisyys vie aikaa. He tulevat. Missä? Ketkä? Koska? Hassua, tiedän, että kuulin jotain. Minä myös. Voisimmeko erehtyä? Hei! Siinä he ovat! Ei osui. Ehkä hän esitteli uusia ajolinjoja. Hei! Älä viitsi! Sinähän halusit saada huomiota! Sky, oletko kunnossa? Totta kai olen. Sitä paitsi pehmeä lasku olisi ollut tylsää, vai mitä luulet? Tytöt, kiva nähdä! Tervetuloa Alfean! Tulitteko tänne asti vain tapaamaan meitä? Ei, vaan sinua päivänpaiste. Juhlat näyttävät alkavan. Mennään, ettei myöhästytä. Tervetuloa opiskelijat ja opettajat! Kun taistelu pimeyden armeijaa vastaan päättyi, vaati paljon, että koulu saatiin palautettua aikaisempaan loistoon. Ja siltä osin, kuin onnistuimme, olemme kiitollisia eräälle tietylle keijulle. Bloom, tulisitko tänne? Vau, hienoa! Menehän, Bloom. He odottavat. Ei, hetkinen! Noin, se on luonnollisempi. Nyt olet valmis parrasvaloihin, rakas ystäväni. Ei käy. Olemme Vinks ja aina yhdessä. En olisi onnistunut ilman teitä. Tarkoitatko sitä? Aivan niin. Menemme yhdessä. Tässä. Pidä tätä. Ja julistan Alfean keijukoulun avatuksi. Toivottavasti kouluvuodesta tulee tällainen. Samat sanat. Kerrotte, missä Pixien kylä on? Sinulla ei ole oikeutta tietää! Jaako totta? Hei, jätä kaverit rauhaan, kiusaaja! Hyvä on! Luokette, Digit! Loistava! Tunnen jo voimanne! Taikanne on minun! No niin, teidän vuoronne! Käyn teidät läpi yksitellen, kunnes kerrotte kylän sijainnin. Koodi on siellä, vai mitä? Jätä heidät rauhaan. Tai kärsit. Bloom, olet hiljainen. Onko kaikki hyvin? On, oli vain pieni seikkailu. Mitä? Oli hankaluuksia, etkä pyytänyt prinssiä apuun? No, kaikkiin seikkailuihin ei liity hirviöitä. Mitä tapahtui? No, se on jännä tarina. Mutta lupasin, ettei kukaan saa tietää. Hei, olenko minä ei kukaan? Ai ei. Ja sen päällä kauhea teepaita, joka oli ainakin 3 kokoa liian Uskon, suuri. Uskon, että tänä vuonna saan vihdoin tietää totuuden vanhemmistani. Voit luottaa spesialistien apuun. Ei, mutta näittekö? Punainen hattu näytti ihan palopostilta. Ketkä siinä? Suvaitsetteko kertoa, missä olitte? Tekno opetti kalibroimaan simulaattoria. Niin aivan. Tässä vaiheessa en kommentoi. Ja kuitenkin aina teet sen. Muuten et olisi Stella. Hei, onpa kello paljon. Täytyy palata punalähteeseen. Hei, Bloom. Niin? Mikä puita vaivaa? Heippa! Mitä puuhaatte? Minne menette?
Hei, oletko kunnossa? Bloom, onko hän kunnossa? Kyllä on. Hän on vain uskomattoman väsynyt. Herää. Herää nyt. Kuuletko? Mikä se on? Näyttää... Pixieltä. Se on. Se on Pixie. Mutta miksi hänellä on Pixie? Kuka hän on? Mitä hänelle on tapahtunut? Seuraavassa jaksossa Bloom ja muut keijut auttavat uutta ystävänsä Lailaa. Sillä aikaa mystinen vihollinen liittoutuu Vinksin vanhojen tuttujen kanssa.